Se on vankila Minskissä, tai olikohan jossain siinä niin kuin rajamailla. Kertoo tästä Valko-Venäjän tilanteesta taas. Mulla on jotenkin Venäjä-painotteisia kappaleita tässä levyllä. Se ajatus tai uutinen tai tapahtuma, mikä on saanut mun mieleen sen tekstin, niin sitten se on tullut siitä. Ja tämäkin tuli siis, se oli niin kammottavaa lukea niitä uutisia siitä, että miten voi tehdä tolla tavalla, miten voidaan ottaa ihmisiä kadulta ja viedä rangaistuslaitokseen, vaikka ne ei ole tehnyt mitään. Niin sitten siellä on tämmöinen yksi, jälleen kerran yksi sekopää, joka teki muuten vain kaksi maaleja siinä maassa, missä puhuttiin. No kai ei se osaa pelata, niin, vittu, se on, sekin vielä. Joo. Miksi meillä ei ole valtaa? Miksi ei voida saada loppumaan tätä tilannetta? Mun mielestä tämä pahenee ja pahenee. Eli soiteltiin heidän kanssaan, sovittiin tämä asia. Niin. Tuohon niin kuin helmikuun alkuun sellainen hässäkkä. Niin, markkinointikampanja. Ilmestyy, älä vielä vaan. Niin, ilmestyy tuossa kohta, että hyökkää silloin sinne Ukrainaan, että saadaan sellainen hyvä boosti molemmille.